Minna Kuukalle elämä on yhtä juhlaa. Valitettavasti se ilmenee jo pakkomielteisenä käyttäytymisenä. Pappu uusi vuosi, naistenpäivä, kiitospäivä, kuninkaalliset häät, luokkakokous, vanhojen tanssit, perjantai. Kaikkea voi juhlia. Minnan tapauksessa jopa töiden kahvitaukoa, jonka seuraksi on hyvä muistaa myös pienkuplina. Kuninkaallisista häistä puheen ollen Minna vieraili prinssi Williamin ja Catherinen häissä esiintymällä onnistuneesti Catherinen serkun äidin siskon tyttärenä. Keskiviikkoiltaansa Minna käyttää suunnitellen ystäviensä häiden istumakarttoja, menun ja ohjelman kerran. Tämä kaikki on hyvä tehdä hyvissä ajoin. Parit muodostettakoon myöhemmin. Minna rakastaa myös intohimoisesti elokuvia. Hänen lempielokuviinsa kuuluvat Tom Hanksin Tontterit, kauhuklassikko Halloween sekä ihastuttava Neljät häät ja yhdet hautajaiset. Minnalle yksi juhla on ylitse muiden. Vuoden kohokohta. Tärkeän tapahtuman vuosipäivä. Hänhän on Minna Kuukka, Miss Globe 91. Uskomme tarinoiden voimaa. Radio Nova.